No niin, tämmönen 2022 vuosimalli Mese Sitani. Tämmönen. Niin väliseinä poisto, eli tämä. Niin tehty tosi kivasti, kun kaikki muut pultit, ihan perus siis. Täällä on toinen tonne. Ja väliseinäkin on jo pois, niin tämmösiä 10 milliä vain koos. Saat ihan lenkiltä, hyysyltä tai miltä tahansa auki, mutta sitten on pantu yksi tämmönen kiusapultti tonne penkin taakse. Tonne. Tämmönen. Kato, ettei et sais auki tätä itse. Ollenkaan. Toisen puolella on sama homma, jos poistat. Tässäkin oli, että saa sängyn laitettua ja koiran tänne paremmin, niin poistin tän väliseinän, mutta tämmöisen saakeli on laittaneet sinne. Hemmetin velmut. Kato varmaan, että täytyisi viedä veholla. Tai johonkin muualle, ettei saisi auki. Mä nyt hakkasin tää auki niin. Ja sit mulla on semmosia erikoishylsyjä. Mä koitin semmoisen, millä saa pyöräistä kulmistakin kiinni, mut ei sekään napannut tähän. Mä hakkasin tän tuurnalle. Nyt sit vaan auki ja pois. Tämmönen. Eli niin. Kiusan tekoa. Mut saatiin seinä pois. Ei auttanut, idiootit. Tehkää parempi ensi kerralla. Tai ei auttanut mua vastaan. Valitaan. Homma valmis.